Se olisi syyskuun ensimmäinen päivä ja syksy tulee sekä kalenterissa että tuolla ulkoilmassa, vaikka ne jostain syystä tuo aurinko paistaakin tuolta vähän silmään. Mutta joo, näin se käy ja Skuosliiton etätoimisto on täällä eikäläisillä himassa, mokaan puoliksi sängyssä täällä. Ja ollaan aloittelemassa Finnish Junior Openia huomenna ja kaikki valmistelut ja kaikki on jo pitkään käynnissä ja saadaan ihan kohtuullinen kisa varmasti aikaiseksi näin niin kuin osallistujamäärän kannalta. Toivottavasti pelien taso ja kaiken muiden kannalta tulee tosi hyvä kisa, mutta se, että meillä on 54 osallistujaa, niin se on ihan kohtuullinen määrä. On parikymmentä Suomesta, käytännössä kaikki maajoukkuepelaajat. Ihan muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta on paikalla. Ja sitten ulkomailta tulee semmoinen 30. Ja on ihan kiva luku. Uskaltavat tulla tänne etulinjaan kisaamaan. Pari sanaa ehkä tuosta viime viikosta. Mä olin yksi 28 suomalaisesta Roklavissa Masters MM-kilpailuissa. Ja tulokset varmaan tiedätte, jos tiedän, niin ne löytyy internetistä. Mutta meillä meni tosi hyvin Suomen anturaashilla. Eli pari finaalipaikkaa ja muutamat pronssiottelut siellä oli ja kaksi mitallia tällä kertaa ja se on kyllä tosi hyvä suoritus. Sanotaan, että jos oltaisiin saatu vielä esimerkiksi joku tuominen mukaan, niin voi olla, että mitalikahveja juotaisiin vielä enemmän. Se, mikä siitä piti sanoa tuosta kisasta, niin se oli kyllä mahtava fiilis olla mukana tuollaisella suomalaisporukalla. Ja se yhteishenki, mikä meillä oli, kannustettiin toista. Katsottiin ensinnäkin tosi niin paljon toisten otteluja, kun pystyttiin ja kannustettiin. Niin, aika makea fiilis. Nyt muuten tulee aika pahasti toi aurinko tuolta silmään. En näe enää mitään ja pidän silmiä kiinni, mutta tuleepahan tämmönen vlog tällä kertaa. Eipä tässä oikein sen ihmeempää asiaa kaikkia, tai suurta osaa teitä kiinnostaa varmaan toi Squash League. Se saatiin otteluohjelma ulos täällä tänään. Pahoittelut siitä, että se oli muutaman päivän myöhässä ja pahoittelut myös siitä, että siellä joudutaan muutamia korjaavia toimenpiteitä tekemään tälläkin kertaa. Että siellä on meikäläisen silmät ja pokun silmät katsomassa sitä, niin inhimillisiä juttuja tapahtuu. Ja virheitä tapahtuu, mutta sitten niitä korjataan. Ei oikeastaan muuta, jos
olette pääkaupunkiseudulla paikalla, niin tulkaa katsomaan Finnish Junior Openia viikonloppuna. Ja siitä noi kisat lähtee silleen, että käytännössä joka viikonloppu lähes on jotain eskuostapahtumaa tässä maassa. Eikö me nähdä siellä? Moikka!